Toivottavasti te kuulette mua. Tästä lähtee vähän enemmän ääntä nykyään. Tää on siis snadisti äkäsempi tää auto nyt. Herranjestas. Me laitettiin ne kevyeimmät rullat tähän, niin tää kiihtyy ihan hulluna, mut no, huiput on kuitenkin. Joo. Siis nyt tässä on oikeesti tehopiikkikin. Mä säädin muuten myös tota ohjattavuutta taas mittaamalla, niin nyt tää oikeesti tuntuu ihan hyvältä. Me ajateltiin mennä kattoo tonne keskustaan, kun tuolla on Helsinki Cruising nyt tänään. Saadaan katsoa mikä meno. Tuolla ei oo kivan näköisiä pilviä. Ajetaan tätä reittiä tonne rantaan, niin päästään kiertämään noin mukulatiet. Jaha, nyt tulee vettä. Voi Jeesus. Noniin, nyt tuli noutaja. Ai saamari. Sateen suojaan. Vettä ei enää tuu, let's go. Lähteekö käyntiin, se on päivän kysymys. Helppoa ja kivaa. Himmetti, tästä lentää vettä näistä renkaista muuta. Helvetti, mä kastun! Jeesus!
Va? Kuulemma ihan sairaan hauska vehe ajaa. Kaverin mielestä ainakin. Kieltämättä onhan tää vähän erilaista kuin ajais mitään muuta. Tää penkki on oikeastaan parempi kuin se viime penkki. Vaikeet uskoa varmaan, mutta niin vanhassa penkissä oli se, että siinä kun tuli joku tömsy tai jotain, niin mä pompin siinä penkin päällä. Mut sit tällä penkillä niin tää halaa mua niin kovasti, että mä pysyn siinä penkin pohjalla koko ajan, niin se on se on paljon parempi kuin se aikaisempi. Vaikeet selittää, mut oikeesti mukavampi. Nyt tässä on niinku oikeesti mukavasti tehoa. Toivottavasti tästä GoPros näkee mitään näin keskellä yötä tai iltaa. Oi herranjestas. Va? Här till vänster var man får köra 40 och där var man får köra 60. Noniin. No joo, vi gör så. Är det? Ja, den blinkar lite för snabbt liksom. Vi skulle fara till Nesteen, jag skulle tanka. Pakko tulla katsoa, että mikä vekotin täällä. Mä oon yllättynyt, että olitte ensimmäiset, koska kyllä mä pari poliisia ollaan ohiteltu tänään. Joo. Sain kilvet. On varmasti kääntänyt ainakin päivä. Sain kilvet eilen. Okei. No niin. Kyllä tossa kun tuli toi yksi partio vastaan, niin kähtyi kyllä niilläkin päivä. Joo. Tossa on jopa olette nähdä. Kiitos. Harvinaisuuksia. Mä kyllä, joo. Joo, että se pysyy siihen, mutta toi pultti on tärinästä lähtenyt. Niin, vedä joku prikka sinne väliin, niin pysyy Joo. varmaan paremmin. Asutaan tossa Larussa, oltiin just Okei. Ota teiltä molemmilta puolustukseen ja kato ajokortin. Oletko 100-kuutioinen? 100-kuutioinen 200. Sitten kahtaa sinne kuppiin. Näin kaukaa vaan. Siitä vaan joo. Vähän niinku kynttilän kauppalat. Noin. Oletko sä ostanut tähän tällaisen vai ite koonnut vai? Mitä? Oletko sä ite koonnut vai ostanut tällaisen? Ei oikeastaan Saksasta ostin. Saksasta? Tuotiin. Agentti osti Saksasta. Just siksi mä halusin tämmöisen, koska tää on mahdollisesti Suomen ainut. Niin. Tää kääntää enemmän päätä kuin mikään Ferrari tuolla tien päällä. Aivan. Voi olla pito herkässä tämmöisellekin liikulla. Entä sulla kauheat urat on renkaissa? No Vai? oikeastaan, kun tossa ei oo lukkoperää, niin kyllä tässä niinku pito riittää. Okei. Näille tehoille, mitä tässä on. Vähän kynttilän kauppalat. Joku mikä? 8 hespaa. Ei tarvii lähteä siitä vaan lähteä. Joo, niin kuksikin tääkin. Kiitos. Mahtavaa. Se oli aika heikko toi sun takavalo. Onko? Se oli aika heikko joo, koska mä katsoin aluksi, että ei ollut. Sitten kun vasta oli lähellä, niin kyllä se näki, mutta kannattaa nyt olla varovainen, kun on muutenkin täällä on pimeitä ja toi niin matala auto. Tai eikä mikään huomio oli, mikään huono olisi. Niin ei. Koska
Mullakin on tummat vaatteet ja sitten on niin matala. Toki tää sekoitin on vaalea. Joo, siksi mä vähän just valitsin ton värin, kun se oli punainen silloin aikaisemmin. Se pitää sit näkyy. Täällä rupee olemaan aika pimeätä. Eihän autoilijat omaa pätkiäkään, niin saatiin nyt tällaista. No niin. Näinhän se on. Ihan hauska olla vetoa. No on se kyllä aika erikoinen. Eihän se on joka päivä se käyttää tämmöistä pikkulenkkiä just tämmöisellä. Joo. Ei muuta kuin roadtripillä vaan Suomen läpi. Joo. Kilpisjärvellä vaan. Voi olla Hanuri Hellänen se jo. No voin sanoa, että on lyhyen Mukulatiepätkän jälkeen, niin mulla tuli menee toi selkäranta uusi. Mitä? On. Ja tuolla se oli. Kaikki. Takana. Joo. Katoin täältä Nyt tässä on käpsäri. Joo. Harrastatko sä ite karttingia muuten? En niinku silleen kunnolla, kyllä mä välillä ajan, mut lähinnä harrastan tyhmiä heräteostoksia. No sekin on kyllä. En tiedä millaiset kummittais pitäisi sit olla niinku, jos miettii, et sä varmaan talvella ihan hirveästi tällä ajelee ainakaan teillä. En varmaan. Teillä, mutta aika ei en tiedä. Mut joo, kyllä varmaan tulee joku muukin pysäyttää sit ihan varmaan. Joo. En ihmettele, jos käy. Mutta joo, ei siinä. Hauskaa yleensä. Kiitos samoin. Yes. Hei, kommentoikaa alle, jos te haluatte, että mä käyn drive-inissä tällä autolla. Se olisi aika jännää varmaan. Miksi mun etuvalo ei toimi? Aika hyvä timing.